Jahas, jahas, tästä taas paukahtaa. Noniin. Eli vähän opistaa muuttujista vakioista, lisäys ja muista operaattoreista. Kikka oli tossa äsken, lähti kai sinne pois. Toivotaan näin. Nämä asiat ei nyt suoranaisesti liity oleohjelmointiin. Mut Java ja muihinkin ohjelmointikieliin, ja nämä on tietysti sellaisia asioita, jotka tulee tietää. Ei tässä nyt välttämättä suoranaisesti ihan hirveätä uutta newsflashia tule, mutta kerrataan nyt muilla kursseilla opittua ja muistutetaan, palautellaan mieleen. Eli meillähän siis muuttujathan on näin ohjelmoinnin kannalta yksi fundamentaali juttu, eli siis niitähän tietysti tarvitaan. Ja muuttuja siis periaatteessa kuvaa yhtä tiettyä muista paikkaa ja sisältää sen sitä kautta tietyn tiedon. Ja tilaahan se syö, eli kun me luodaan Apple Size muuttuja, niin sillä varataan tilaa, ja tällainen Apple Size nimi on näin niin kuin ihmisen helpompi muistaa jokin tällainen muistiosta. Tietokoneellähän se on ihan yksi hailee sieltä näiden välillä on niin periaatteessa mitään kantaa, mutta ihmisen on helpompi hahmottaa tuollainen Apple Size. Ja kun me puhutaan nyt tällaisesta vähän tiukemmin tyypitetystä kielestä, niin meillä myös muuttuja, kun me luodaan muuttuja, niin sillä annetaan jokin tietty tyyppi. Ja myös olio on muuttuja, ja se luodaan lähes samalla syntaksella. No periaatteessa ihan samalla, mutta jos mä ajattelen, että int x on 3 ja sitten meillä on doge d on new doge, niin siellä on se new avainsana. Lähes sama. Ja taas kerran muuttujan nimihän voi olla melkein mitä tahansa. Siellä on tietyt varatut sanat, mitä ne ei voi olla. Voisi olla esimerkiksi tällainen liukuluku, veroprosentti, stringin nimi, tuossa pitäisi nyt olla iso äässä. Koska se stringi on luokka. Char letter, eli meillä on joku kirja ja sitten int ikä. Joku muuttuja on määritelty, niin sitten tarvitsee määritellä uudelleen. Ja muuttujen nimeä voi käyttää silloin, kun me halutaan lukea sieltä siihen jotakin tai kirjoittaa se näytölle, jotain tällaisia operaatioita. No sitten, että tuossa niin äsken mainitsinkin, niin muuttujahan ei saa olla varattu sana. Tässä olisi sitten niin kuin tarjolla Javan varatut sanat. Eihän näitäkään montaa ole. C on muutama vähemmän. Tämä on suurin piirtein yhtä paljon kuin C++ssa. Joissain muissa kielissä, niin kuin Pythonissa ja PHPssä, se varattujen sanojen lista on huomattavasti isompi. No niin, nyt kippasin mehut tänne syliin. Hyvin menee. Menee. Ja JavaScriptissähän se muistaakseni oli kans aika pieni. Tuo varattujen sanojen lista PHP varmaan vetää sitä kärkeä siellä toisessa päässä. No siis tietenkään siihen nimeen ei nyt saa tunkea mitään symboleita eikä välilyöntiä. Alaviiva ja dollarimerkki on taas sellaiset, mitkä on sallittuja. Ja tietysti muuttujat tulee alustaan niin, että se sisältö vastaa sitä tietotyyppiä. Eli integer, kokonaisluku, ikä on 21. Se on täysin ok, mutta sinnehän ei voida sijoittaa mitään tekstiä tähän. Tähän pitäisi sijoittaa sitten stringiin. Ja totta kai me voidaan toiseen muuttujaan sitten sijoittaa toinen muuttuja, eli tällainen on täysin ok. Javassa on muutama tietotyyppi, ja ne on vähän erilaisia kuin noissa C tai C++ssa. Ja tietotyyppihän kertoo, että minkä tietoa se pitää sisällään. Ja ohjelmointikielissä on siis tällaisia vakiotietotyyppejä, mitkä tulee kielen mukana, mutta totta kai me voidaan tehdä niitä itse lisää. Ja me on tehtykin jo. Doge itsessään oli jo nyt uusi tietotyyppi. Jokainen luokka on uusi tietotyyppi. Javassa on nyt tällainen byteeli tabu. Sen aloitusarvo on 0. Sitten meillä on short, eli lyhyt
kokonaisluku oletusarvo on 0. Integerille vähän pitempi kokonaisluku oletusarvo 0. Ja long eli pitkä kokonaisluku, senkin oletusarvo on 0. Ja L kertoo, että se on long. Floatti eli liukuluku ja sen oletusarvo on 0,0. Ja double eli kaksoistarkkuuden liukuluku ja sen oletusarvo on 0,0. Sitten meillä on charri eli kirjain ja senkin oletusarvo on 0. Ja Java on siitä mukava kieli, että se tukee vakiona suoraan niin kuin, sisäänrakennetusti tota UTF-merkistöä. Ja sitä kautta kaikki ääkköset, ökköset, kiinalaiset kirjaimet, euromerkit pelaa ihan niin kuin heittämällä. Suurin piirtein siis niin kuin Pythonissakin nykypäivänä, mutta toisin kuin jossain vanhoissa kielissä, niin kuin C:ssä. PHP:kään ei vielä valitettavasti tue sitä UTF-8 täysin. Sitten meillä on stringi, jonka oletusarvo on nulli, tyhjä, ja boolea, joka on oletuksena false. Sellaiset oli siis vakiotietotyyppi. No, muutama sana lisää. Eli siis nämä on nyt niitä niin sanottuja primitiivisiä tietotyyppejä. Pois lukien tämä stringi, joka on luokka, mutta nämä muut, sen takia ne alkaa pienellä kirjaimella, ne on ihan siis primitiivejä. Nämä eivät ole olioita, tai näistä ei tule olioita. Mutta sitten meillä on olemassa tällaiset vastaavat oliot, tai paketoja luokat. Eli me voidaan esimerkiksi ottaa tuolta integer. Eli meillä on primitiivityyppi int, siis on siis vain numero, mutta me voidaan tällaisen integer-luokan avulla intistä tai stringistä luoda sitten integer-olio. Tämä on tarpeellista silloin, kun meillä on esimerkiksi joku metodi, joka ottaa vastaan olion, mutta meillä olisi niinku intti, mitä me halutaan sinne tarjota. Ja silloin me paketoidaan se tuollaisen, taas heilutan täällä käsiä, niin muuten se menee näin. Paketoidaan se intti tuonne integerin sisään. Ja ei siitä ollutkaan toista kalvoa. Olikohan tästä jotain muuta sanottavaa? No, jossain vaiheessa heitetään joku esimerkki tästä näin. Tämä on vaan sellainen, lähinnä sellainen juttu, että tämä pitää tietää, että meillä on olemassa sekä int ja integer, ja nämä on hyvin samanlaiset, mutta tämä on primitiivityyppi, ja tämä on luokka. No, onko koolla väliä? Tänään aamunahan radiossa taas keskusteltiin, että koolla on väliä, koska jossain Afrikan maassa valiteltiin, että kun paikalliset käy kaupassa ostaisi kortsuja, niin on liian pieniä, hajoilee. Se on tietysti vähän huono juttu, että se on. Ehkä se toimii. Sitten taas Intiassa kuulemma paikalliset valittaa, että kortsut on liian isoja. Eli ainakin kortsun koolla on väliä. Jos palataan tähän ohjelmointiaiheeseen, niin kyllähän sillä myös on väliä. Eli jos meillä on tällainen pitkä kokonaisluku, jonne me on tungettu aika paljon numeroita, sitten meillä on tällainen shortti, ja tähän ei tosiaan kovin isoa numeroa mene. Ja me yritetään tunkea nyt tämä, muutetaan tämä, saataisinko me tämä nyt näkymään silleen kivasti yhdellä rivillä. Ja nyt sinne korkaa. Nyt se näyttää vähän fiksummalle. Niin, eli siis tunkastaan tämä mylongi tähän myshorttiin, eli tyyppimuunnosta tehdään tässä näin, niin tässähän nyt häviää, tämä ei mitenkään mahdu tänne, eli tuonne MySorttiin tulee jotain ihan muuta kuin mitä sinne haluttiin. Ja tällainen tyyppimuunnos tehdään siis tällä syntaksella, että meillä on johonkin, mihin muutetaan sitä, ja sitten meillä on tietotyyppi, johon muutetaan, ja sitten tämä lähde, joka muutetaan, eli esimerkiksi integer variable on yhtä kuin float variable, ja se vedetään tuonne intin läpi, eli se menee. Eli tämä toimii ihan samalla tavalla kuin C:ssä. C++ tähän tarjoaa vähän
erilaisiakin tapoja. Ja suuremman sijoittaminen pienempään on siis pahasta, eli näin ei pidä tehdä. Ja nykypäivänähän meillä nyt tietokoneissa, kännyköissä, telkkareissa, vahvistimissa, puhelimissa, jotka on samoja kännykät, eli siis tablettia piti tarjoamani tähän väliin, niin on niin paljon muistia, eli ei meillä nyt oikeastaan ole syytä ottaa sorttia, jos meillä on pienikin riski olemassa, että sinne yritetään tarjota liian iso. Sortti ei tykkää, jos on liian isoa tarjolla. Eli valitaan aina se tarpeeksi iso tietotyyppi. Eli jos meillä on ikä muuttua, niin silloin sorttihan on ihan ok. Kengän numerolla se on ok. Mutta jos meillä on jotain valovuosia, niin sitten se ei ole enää ok. Vakiot. Tämäkin on ihan tuttu asia jostain käytännön ohjelmoinnin puolelta. Eli on tilanteita, joissa me ei haluta kovakoodata arvoja. Eli me laitettaisiin koodiin joka puolelle 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Siinä ei ole mitään järkeä, koska se olisi työlästä muuttaa. Mutta emme myöskään haluta laittaa niitä pysyviksi arvoiksi, koska silloinhan meillä olisi riski, että jos saa ohjelman ajon aikana, niin siellä joku peukaloisi sitä muuttua. Ei hyvä, ei hyvä. Eli tarvitaan vakioita. No, C:stä on tuttu tällainen esikäsittelijäkomento kuin define, jolla pystytään luomaan vakio. Tämä sama define toimii myös C++ ja PHP:ssä, mutta C++ ja PHP tarjoaa myös tällaisen const-avainsanan käytön, joka on ehdottomasti näissä kielissä suotavaa. Java ei tarjoa definea eikä constia, vaan Javassa vakiot määritellään avainsanalla final. Se on ihan itse asiassa looginen, koska final, se on lopullinen. Eli final int x on 3. Ja tällaista muuttujaa ei sitten enää sen arvoa ei voi muuttaa. Toisaalta Javassa se vakio voi jättää alustamatta, eli tuohon voidaan vaan laittaa final int x. Ja sitten kun se jossain päin koodia ensimmäisen kerran alustetaan, niin silloin se arvo lukittuu siihen. Eli tällä tarkoitan sitä, että nythän meillä täällä tämä meidän NetBeans ilmoittaa, että tämä nimi voisi olla final. No, tehdään siitä final. Nyt se on final. Me siis tässä vaan määritellään periaatteessa tämä viittaus. Tämä on vaan viittaus. Ja nyt me laitetaan tässä siihen viittauksen perään jotain tavaraa sisälle. Eli nyt kun tämä on tehty vakioksi, nyt me ei voida enää sitä muuttaa. Tämä ei enää onnistu. Niin nyt voidaan sitten poistaa tuolta tuo final. Eli siis kuvitellaan, että tämä meidän Doge University on sellainen, että se voi vaihtaa nimeä, niin ei tehdä siitä final. Mutta tuolla syntaksilla me pystytään tekemään siis vakio. Mitäs muuta? Sitten on tietysti nämä luottelut vakiot, eli enum-tyypit, nämäkin on tuttuja C:stä. Olihan näin C:ssä. C++ meillä nyt on ainakin, eli voidaan tällainen rakentaa. Muuttuja tyyppi, johon voisi ottaa vain etukäteen määritelty arvoja. Siellä on typo. Eli tässä me on luotu tällainen days, joka pystyy sisältämään Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ja Sunday. Ja näähän nyt saa sitten siis arvot 0, 1, 2, 3, 4, 6 asti. Ja ihmisen on siis helpompi tietysti hahmottaa sitten näitä tällaisia arvoja kuin jotain numeroita, niin se on ihan kiva tollaisia ryhmiä luoda. Tästähän oli tuolla oppaassa muuten enemmän, eli siis Anttihan on meille kirjoittanut kuitenkin kivan Java-oppaan tähän. Kannattaa tietysti lueskella. Näin, sieltä lataantuu.
hirveästi 100 sivua tykittänyt opasta. Täällä meillä varmaan jossain olisi enum. Tuolta löytyy. Niin tässä nyt on tää viikonpäivä esimerkki tehty. Ja nyt me voidaan sitten käyttää tota. Luodaan tällainen day-tyypin muuttuja ja sit meillä on tää switch case -lause täällä. Eli katsotaan mikä päivä on, ja nyt meillä on case Monday, case Friday, Saturday, Sunday ja sitten on tuo defaultti. Eli tota, tämä on huomattavasti helpompi ihmisen hahmottaa, kun tässä lukee Monday, eikä tässä ole ykköstä tässä tapauksessa, koska sunnunta on nolla. Jos meillä olisi vaan niin kuin case ykkönen, niin se olisi niin kuin ihmisen kannalta vaikeampi hahmottaa, mutta tällainen case Monday on helpompi, kun me ymmärretään, että silloin on maanantai. Jees. Tuota. Joo, sitten meillä on tietysti nämä lisäys- ja muut operaattorit. Eli me voidaan siis jotain muuttujen arvoa lisätä tietysti, kun laitetaan plus-plussa. Laitetaan miinus-miinus, se vähenee. Jos tota, siirretään tämä tänne alkuun, niin silloin tota, se plus-plussa tapahtuu ennen sitä käyttöä. Samoin miinus miinus toimii ennen. Ja näillä nyt on tietysti lisätään vitonen, vähennetään vitonen, kerrotaan vitosella, jaetaan vitosella, otetaan jakojäännös femmasta. Eli jos meillä on tota int x on 0, x plus plus, sitten tota systemout printline näin, sitten tota x on x kertaa 5, voidaan laittaa myös että x on kertaa 3 puolipistekin. Tonne pistetään noin ja tehon noin ja se nyt on varmaan aika hyvä. Eli katsotaan mitä sieltä pitäisi tulla. Eli ensin meillä on 0, sitten me lisätään siihen ykkönen, lisätään toinen ykkönen, eli tässä tulostetaan kakkonen. Kakkonen kerrotaan vitoselle ja tallennetaan sinne, eli tulee 10. 10 kerrotaan kolmoselle, eli tulee 30. Tulostetaan 30, kasvatetaan sitä yhdellä, ja tulostetaan 32. Näin olisi mun arvaus tässä näin. Kyllä, eli ensin tulisi kakkonen, sitten tuli 30 ja lopulta 32. Arvasin oikein. Aina voittaa. Mehukatti. Ja tämähän tulee tietysti myös muistaa, että kun me tehdään jotain laskutoimenpiteitä, niin näillä operaattorilla, eli plussalla ja miinuksella yömässä, niin niillä on suoritusjärjestys. Ja tämä nyt ei sinänsä eroa tuosta C-stä, C++-sta juuri mitenkään. Tämä eroaa siinä mielessä, että Pythonissahan nyt ei ole näitä kaikkia juttuja, niin kuin instansoppia. Ja siinä nyt ei, Pythonilla ei pysty tekemään tällaisia plus-plus-operaatioitakaan, mikä on aika jännä juttu. Mene sinä nyt. Mene sinä nyt pois sieltä, häiritset mun kalvoa. Noin. Eli mitä tää tapahtuu, niin siis ensimmäisenä
Nämä on niin kuin ensimmäiset korkeammalla prioriteetilla olevat SIA-operaattori. SIA. Tuo SIA ei ole oikein hyvä nimi. Eli siis plus plussa miinus miinus tehdään ensin, jos on siellä loppupäässä. Sitten nämä on sitä ennen. Sitten on kertoja jako, jakojäännös. Eli siis kertolaskun prioriteetti on korkeampi kuin pluslaskun. Tämähän nyt on ihan sama asia, mikä opetetaan ala-asteella. Sitten meillä on tällaisia siirtoja, vertailuja, pienempi kuin tämä yhtä suuri, ja sitten on yhtä suuri tai eri suuri. Sitten on tuollaisia bittioperaattoreita, ja, tai, eli siis ja on suuremmalla prioriteetilla kuin tai, ja sitten meillä on tietysti tämä ehto-operaattori. Ja lopuksi on noin sijoitusoperaattorit. Eli siis tällaisessa perusesimerkissä niin ensin lasketaan tuo kerto, lasku 2 × 3, eli 6 + 2 = 8, eikä tässä siis tehdä 2 + 2 × 3, eli 12. Sitä ei tehdä, vaan tästä tulee 8. Jaa, nämähän slaidit loppu tähän, eli kurkataan tänne koodin puolelle, tehdään tänne jotain kivaa vielä. Nyt ihan piruuttaa, kun jäi sieltä viimeksi tekemättä sellainen joku. Joku kiva while tai for esimerkki, niin tehdään tänne. Eli tehdään uusi metodi tänne universityn puolelle. Eli tämä ei palauta nyt mitään. Mikäs, me halutaan nyt saada kaikki koirat huutamaan, eli siis on kivan englanninkielisen termin sanalle mekkala tai älä mölöpistää nyt vaan pitää cry. Onpa huono, mutta joo, se ei tarvitse mitään parametrejäkään. Ja nyt koska meillä on tämä array-listi, missä ne koirat sijaitsee, niin näitähän me yritetään nyt sitten saada huutamaan. Eli me tehdään for-silmukka. Nyt me voitaisiin tehdä tähän, että me lähdetään sieltä alusta, eli int i on 0. Ja kysyttäisiin, mihin saakka mennään, niin kauan kuin dogessin saisissa riittää tavaraa, eli siis i on pienempi kuin tuo saissi, ja sitten i plus plus. Ja tässä silmukassa nyt sitten kutsuttaisi dogis näinhän siihen päästään käsiksi, jos oltais pääsemässä. I ja sieltä käytetään vaikka metodia. Ja nyt laitetaan tänne sitten du cry ja ajetaan taas tää koodi. Eli nyt tää lopussa me kutsuttiin tätä cryta ja tää huuti nyt sitten kaikkien koirien iät. Eli tää nyt oli ihan perus for-silmukkailla, me käytiin tää tietorakenne läpi, mutta tähän on nyt siis helpompikin tapa. Eli me vaan kerrotaan forille, että meillä on olemassa siis
Doge-tyylinen juttu, ja Doges on se tietorakenne, mikä me halutaan käydä läpi. Ja jokainen tämän tietorakenteen alkio menee nyt kerrallaan sitten tuohon D-muuttujaan. Ja laitetaan tänne nyt, täällä kutsutaan tuossa piikkiin, niin tulee vähän eri juttua. Eli tämä on simppelimpi silloin, kun meillä on joku kiva tietorakenne. Jos meillä on siis taulukko, niin silloinhan tämä, no sekin toimii itse asiassa tässä, mutta että taulukko rakenteella tuo inttikin on ihan niin kuin sellainen klassinen simppeli. Mutta tämä on dynaaminen taulukko, niin tämä on kätevä. Tässä on nyt sellainenkin huomio on muuten, että kun äsken puhuin, että sillä suorituskyvyllä ei ole mitään mäliä, niin nyt annan sellaisen pienen esimerkin. Eli siis nythän tässä jokaisella kierroksella me tarkistetaan tämä ehto. Eli jokaisella kierroksella kutsutaan tätä tietorakenteen tätä size-muuttujaa. Sehän ei ole taloudellista. Tehdään se vaan niin, että sitä kutsutaan kerran. Määritellään tuollainen apumuuttuja kuin max, ja sitten tuonne laitetaan, että i on pienempi kuin max. Sitten ihmetellään, että kun se ei toimi, koska tämähän nyt toimii muissa ohjelmointikielissä ihan kivasti, mutta for i on 0. Noin. Ei me voida määrittää sen eri tyyppejä. Eli ensin määritetään tuo i, mikä on se juokseva muutto, sitten lasketaan tässä tuo max, eli kutsutaan kerran size-metodia, nyt me verrataan sitä iitä sitten tuohon apumuuttujen maxiin. Tämä on vähän niin kuin olevinaan tehokkaampi, jos sitä javaa ei muuten suoraan optimoi, mutta tuli pahan tehtyä. Eli ajetaan nyt tämä koodi, niin nyt pitäisi sitten saada tuonne 2. Kaksi erillistä eli tää oli se wow-metodin tulostus ja sitten me tehtiin tuolla for each silmukalla tulostettiin, käytettiin tuota speak-metodia ja se tulosti uu. Eli näin käytiin noin tietorakenteet läpi. Nyt kun olen vielä mukava, niin dumpataan nämä kaikki kooditkin tuonne linjoille. Semmonen juddu. Dasha. Duli nyt, eli katsotaan, että se humpsahtaa tuonne. Sinne se meni. Semmoista tällä kertaa. Rock.